Kilroy Travels. Ai saatana, sattuu oikeesti, vittu! Ai saatana, vittu! Herätyslaskimus! Mikä on luennon aiheena tänään? Mikä on luennon aiheena tänään? Kerro. Mikä? Mitä me opitaan tänään? Mitä me opitaan tänään? Kerro. Ei mitään. Travel Schooliin, jossa tärähtänyt pedagogi ei lapsia vihaa eikä vitsaa säästä, vaan levittää matkailutietoa jumalattomain pakanain maailmaan. Tänään pidätte korvanne höröillä, selkänne suorina ja suunne supuissa, sillä tulette saamaan vastauksia juuri niihin kysymyksiin, jotka ovat teidän puupäitänne vaivanneet! Tunti alkaa. Vuorossa siis huippusuosittu Madventures Travel Schoolin postiosuus. Kiitoksia kaikille kisaan osallistuneita ja kysymyksiä lähettäneille. Niitä tuli runsaimmiton ruhtinaallisesti yli Heikki. Yritämme tästä nyt sitten lähteä jollain tavalla pläräämään. Pidemmittä puhetta ensimmäinen kysymys. Kysyjänä Atte. Kyselee kulttuurieroista esimerkiksi Kaakkois-Aasiassa. Pitäisikö suomalaisen huomioida erityisesti jotain seikkoja pukeutumisessaan kautta ulkoisessa olemuksessaan tai käytöksessään, jotka saattaisivat paikallisia ärsyttää? Ainakin islamilaisessa maailmassa kaikenlainen USA-rekvisiita aiheuttaisi varmasti närää. Tämähän pitää täysin paikkansa. Kyllä pitää huomioida kulttuurieroja. Tunnetuimpia nyt ovat varmaan Kaakkois-Aasiassa tämä jalkapohjan näyttäminen, eli sitä pidetään todella töykeänä, vähän niin kuin keskaria näyttäisi samaan aikaan kyynärpää, että myöten olisi käsi perseessä ja sitä sitten vielä oikein pyöriteltäisiin todella töykeänä. Tämä on yksi esimerkki. Nämä selviää kaikki nämä tämmöiset kulttuurierot yleensä matkaoppaista. Sen takia niitä tuossa aikaisemmin suositeltiin myös lukemaan, sieltä ne selvii. Hihaton paita on joissain paikoissa täysin poissuljettu, ei missään nimessä saa käyttää, pidetään törkeänä. Kaakkois-Aasiassa länkkäreitä, varsinkin backpackereita usein myös kutsutaan farankiinokeiksi, eli linnunpaskalänkkäreiksi, koska he eivät peseydy ehkä riittävän usein, tietysti reppuselässä hikoilee. Ottakaa huomioon näitä, itse olen myös kysellyt lisäksi paikallisilta, jos olen mennyt johonkin temppeliin, että voinko mennä näin vai miten, mikä on sopivaa. Se oli siinä. Hyvä. Muistakaa kulttuurierot. Amigo kysyy, mitä paikkaa suosittelisitte ensimmäiseksi travellauskohteeksi? Amigo hehkuttaa, mitä hän toivoisi. Nimenomaan näin se menee. Mitä itse toivot, se on hyvä. Ei ehkä ihan Kolumbiaan kannata ensimmäiseksi Etelä-Amerikassa tai niin kuin keltanokan lähteä, mutta muuten ihan oikeasti. Minne vain. Halpuus kannattaa tietysti muistaa. Saasta kyselee, miten löytää parhaiten parhaimmat guesthouset paikan päältä ja mistä tietää, mitä kannattaa katsoa ja minne kannattaa mennä jossain paikassa. Siis oikeesti, niin kuin vähän jotain muuta kuin mitä missään matkaoppaassa ehdotetaan. No, guesthouseista sanoisin, että jos nyt ihan aluksi valkkaa jonkun matkaoppaassa valitun esitellyn mestan guesthouseiksi ja sieltä pyrkii löytämään sen kaikkein lungeimman, ja sitten voi sen jälkeen itse käydä kiertelemässä ja katselemassa. Näin minä toimisin. Se, missä on hyvää jengiä, on hyvä mesta yleensä. Näinhän se vaan yksinkertaisesti menee. Samahenkistä porukkaa ja niin edelleen. Ja sama pätee myös, mitä kannattaa katsoa, minne kannattaa mennä. Parhaimmat vinkit on tullut aina muilta travellereilta tai sitten paikallisilta. Näin se on. Ystäviä tekemään. Hyvä saasta, Runikan poika. Toveri Viljanen. Muistan toveri Viljasta, jonka ohrana murhasi. Hyvä. Moi. Minua askarruttaa juuri tuolla Kaakkois-Aasiassa matkatessa, että miten paranoidisti noihin hyttysiin kautta moskiittoihin kautta sääskiin tulisi tuolla suhtautua. Dängi, malaria, and you name it, vaan ja yhdellä pistolla, kun kaikki on ohitse. Teikäläiset pyörivät nuolla alueella varsin tartsanmaisessa asussa, joten teitä ei ainakaan huoli tuntunut painavan. Pitääkö siellä kulkea mehiläisen hoitajan asussa koko reissu? Hyvä toveri Viljanen.
Ei tarvitse mehiläisen hoitajan asuun pukeutua eikä myöskään kosmonautin virkapukuun. Sanotaanko näin, että siellä missä epidemiat ovat päällä, käytetään tietysti malarian estolääkitystä. Se suojaa, vaikka se ei täysin varmasti suojaakaan. Itsellämme on lisäksi erikois äärimmäisolosuhteisiin varattu malaria-testauskitti, joka tosin toimii vain kuumepiikkien aikana. Dängi, erittäin vaarallinen tauti. Tähän kannattaa myös suhtautua hyvin vakavasti. Oliko näin tunna, että päivähyttyset levittävät dängiä? Joo, päivä- sekä yöhyttyset myös. Uusien tietojen mukaan. Kyllä, kyllä. Ja dängissähän on se vaarallinen puoli, ensinnäkin, että se tauti itsessään, että myös bone break feveriksi, eli luun murskaus kuumeeksi kutsutaan, on erittäin tuskallinen. Ja, mutta kaikkein pahinta siinä on se, että se voi todella aiheuttaa myös kuoleman, varsinkin jos sen saa toisen kerran hoitamattomana. Ja siihen on ihan kyllä suomalaisiakin kuollut. Joka tapauksessa en katso, että tarvii kosmonautin asussa mennä. Huolehtikaa kuitenkin siitä moskiittosuojauksesta sillä lailla, että varsinkin auringon nousu ja auringon laskun aikaan ne pahimmat. Silloin pitäisi olla vaaleata päällä, mielellään pitkähiasta ja pitkälahkeista. Sitten offia ja yöllä hyttysverkko. Kyllä niillä selviää. Ei varsinkaan kaakkoisasiasta, josta toveri Viljan erityisesti kysyy, niin ei se nyt missään en ole niin vittumaisia sääskiä nähnyt kuin Suomen Lapissa. Mullessani armeijan palveluksessa. Hirveitä. Missään ei ole niin ikäviä. Ei Papua Viidakossa. Ennen pahoja ollut. Eihän tunna. Ei. Kyllä Suomessa on vittumaisempi. Joo, niin se. Joo. Niin, seuraava kysymys. No niin. Hyvä toveri Viljanen. Viimeisenä kysymyksenä Harrison kyseleekin sitten vähän filosofisempaa suuntaa. Moro, tämä kysymys ei nyt varsinaisesti liity travellaukseen, tai no liittyy se oikeastaan. Voi kuulostaa tyhmältä, mutta mulla on ollut aika iso dilemma jo jonkin aikaa. Eli elämäntilanteeni on nyt sellainen, että olen nuori mies ja elän parisuhteessa jo 3. vuotta. Veri on aina vetänyt maailmalle, teidänkin ohjelma on siitä kiittäminen. Hyvä. Reissuja on tullut vedettyä jo ihan kivasti, 10, ja aina palatessa on tuntunut siltä, etten kuulu tänne Suomeen. Tuttu fiilis. Ongelma on se, että tyttöystävä ei ole matkustavaista sorttia, eikä kuulemma ole lähdössä minnekään muutamaa viikkoa pidemmäksi aikaa. Muuten hän on kyllä täydellinen kaikin puolin. Mutta muutenkin on jo alkanut tuntua siltä, että on vähän liian nuori sitoutumaan jne. Olen vähän suunnitellut, että antaisin tytölle hienotunteisesti pakit ja ostaisin keväälle lentoliput Bangkokkiin ja siitä sitten etenemään. Jotenkin vaan tuntuu, että mun paikka on jossain ihan muualla kuin täällä. Hyvä Madventures crew, auttakaa. Lähteäkö vaiko jäädä? Lähteä. Harrison kysyy vastaan lainaten Petri Tiiltä muutaman 10 kilometrin päässä. Sisko tahtoisin jäädä, mutta moottoritie on kuuma. Hyvä Harrison, intuitio. Tähän päättyy tällä kertaa suosittu postiosuus. Muistakaapa läksyksi lukea ensi viikon ajan. Nettisivuilla, Travel Schoolin nettisivuilla on myös kirjallisia vastauksia näihin teidän lähettämiin ansiokkaisiin travellausaiheisiin kysymyksiin. Sieltä varmasti löytyy paljon lisätietoa ja ehkä jotain laajempaakin, mitä tässä ehdittiin käsitellä. Se on siinä, paperit hiiteen. Alkaa elpyminen. Yes. Oi! Herra Slaihtimus!